Palaa meikäläisten nimi on Jonno Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Mä videon aiheena on sukka lähti jalasta. Joo. Toi sukka ei suostu millään pysymään jalassa, vaikka kuuluukin pysyä, mutta ei. En mie ymmärrä, mikä homman nimi. Ärsyttävän, kun koko ajan sukka lähtee kävelemään. No. Ei voi mitään. Jahan jotain remonttia. Varmaan. Au, puu kaatuu. Joo. Näin varmaan näin käynä suihussa, että se on paremman sukan. Näin on. Ei oo tommonen sukka mistään kotoisin. Mitäs kai vaihtoi joissain vaiheessa kengätkin. Mä muistan. Sen, että mä jätin viime vuonna tämän kuun puolella toisiin kroksiin. Et. Joo. Hei muuten, mä olen siinä käynyt tämän vuoden koko vuoden töissä. En oo jäänyt kerrankaan pois niin viime vuonna jäin moneksi kuukaudeksi kotiin vaan. Menin vasta kesäkuussa töihin takaisin. Viime vuonna. Joo. Mitäs kai sinne Jonnun raaka kanavalle tehdä jotain konnettia taas. Ja Okkelle. Kiinnon muista tehdä jotain vielä konnettia. Jonnun raaka videolle. Se ei oo taasko tehnyt pitkä aika video. Mitäskö sitä ihan? Joo, mä
ajatteli nyt käydä. Mulla ei ole enää suikkupäiviä, vaan mä käyn silloin tälle, kun mä itse haluan. Joo, suikkussa. Et, joo. Kyllä. Jossain vaiheessa tulee taas kuusen koristelu. Niin jo. Varmaan tässä kuussa. Tulee varmaankin. En niin, varmaan tässä kuussa ehkä tulee kuusen koristelu. Joo. Mä en nyt voi nähdä Swords-videoita, koska mulla ei ole nyt puhelinta mukana, niin ne saa sen takia normi-videoita nyt tässä matkalla. Mulla on tabletti mukana. Joo. Mut joo, mä ehkä haluan kuunnella musiikkia hetkää tai katsotaan taas keskustasta, miten on. Mulla on aika joku sommaro.